Hyvää huomenta. Haluaisitko sä pitää mulle hetken aamupalaseuraa? Ehkä voit syödä myös itse siellä. Mulla on tossa puuroa, mutta ihan ekaksi mä otan tätä oliiviöljyä. Joo, en tykkää tästä. Oi. Ei se niin paha ole. Mutta mä otan monesti nykyään oliiviöljyä. Ja tosiaan en laita sitä puuroon, koska se pilaa koko puuron maun. Muistan, että yritin joku vuosi sitten kanssa ottaa lusikalla öljyä, mutta se taisi olla jotain eri öljyäkin ja ei pystynyt, ei kerta kaikkiaan pystynyt. Nyt mä pystyn ainakin tätä oliiviöljyä ottaa. Joo. Mulla on tänään mun lemppari aamupala, jota syön yleensä joka aamu. Eli kaurapuuro. Johon on keittämisvaiheessa laittanut kananmunan. Sitten, koska tämä on tän näköistä, tästä tulee tän näköistä, kun laitan myös mustikoita. Ja laitan ne, kun puuro on valmista kattilassa, laitan siinä vaiheessa jäiset mustikat. Niin annan sen sitten vielä olla tuossa levyllä. Niin ne mustikat ehtii sinne sulaa, eikä ne jäähdytä tätä puuroa. En ole sellainen kylmän puuron ystävä. Sitten tähän annoksen päälle laitoin kasvipähkinöitä, muutaman mantelin ja auringonkukan siemeniä. Monesti tykkäisin laittaa myös chian siemeniä ja vasta ostin myös pellavan siemeniä, mutta nämä tykkään liottaa ennen. Niin yleensä laitan illalla likoamaan ja sitten aamulla puuroon, mutta siis ne on sitten jääkaapissa yön. Mutta nyt mä en muistan. Niin niitä ei nyt ole. Monesti laitan myös voisilmän, mutta nyt en sitten jostain syystä laittaa. Ja kyllä, ruokailen tänään keittiön lattialla. Se johtuu siitä, että meillä oli vähän tavaroita pöydällä. Ei se ole sotkua, se on vain tavaroita pöydällä, koska missä niitä sitten pidetään, jos ei pöydällä leipää ja kaikkea. Mutta se näyttää videolla sotkulta. Mä oon lähdössä kohta töihin, siivoushommiin, niin
Niin, siksi katson tonne päin kelloa. Niinkö se nyt tässä aamupalan aikana ehtisi mennä 20 minuuttia, kun sitten on nähty. Mä oon yleensä aika nopea syömään. Nyt mä mietittiin, ontaakohan se juurensa siitä, että pienenä mä olin hidas syömään. Ala-asteella mä en ehtinyt, ainakin yksi kerta on jäänyt mieleen. En muista, oliko meillä kuoriperunoita vai miksi, mutta mä olin tosi hidas. Kaikki muut oli jo ruokavälkällä. Ja mulla niinku pelotti, että enkö mä edes seuraavalle tunnille. Mä olin yksin siellä luokassa syömässä ja lopulta mä tein sen radikaalin ratkaisun, että oli vielä näkkäri, niin mä hain paperia. Tiedätte niitä keltaisia papereita, mitä saa siitä telineestä. Ja laitoin sen näkkärin sinne väliin ja taskuun lähdin ulos. Mä olin pienenä ja tosi ujo ja jotenkin semmonen, että en niin uskaltanut tehdä yhtään mitään. Se oli mulle tosi radikaalia. Ja sitten kun pääsin kotiin, niin muistaakseni annoinkohan mä koirille sen. Ei vaan nakkasinkohan mä roskia. Ja mulla oli siinä vaiheessakin semmonen fiilis, että jäänköhän mä nyt kiinni tästä mun kamalasta teosta. En jäänyt silloin kiinni, mutta nyt kerroin sen koko maailmalle. Rikos on vanhentunut, siitä on noin 30 vuotta. Olin ehkä 3. luokalla. Muistan, hetkonen, en muistakaan. Mä olin pienessä kyläkoulussa ja siellä oli 3 luokkahuonetta ja 1, 2 oli yhdessä, 1, 2, 3 oli yhdessä ja 4, 5, 6 oli toisessa. Ja sitten oli semmoinen luokka, missä piettiin muun muassa enkuntunteja ja ehkä jotain muitakin. Mä muistan, että me oltiin siinä enkun luokassa syömässä. Ja nyt mä jäin miettimään, että miksi. En muista. Se 1, 2 luokka, niin voiko se olla sillä, että me ei siellä syöty? Koska sinne meni semmoiset portaat siinä välissä, että sinne oli vähän hankalampi päästä. Mutta sitten me syötiin. En muista. Mun luokka oli ainakin jossain vaiheessa muistaakseni koko koulun isoin. Meitä oli minä ja 6 poikaa vai 5 poikaa. Sitten 1 koulu lakkautettiin, niin 2 oppilasta tuli meille lisää. Sitten saattoi olla sellaisia luokka-asteita, mistä oli 2 oppilasta. Ja kyllä se kello siinä silti tikittelee.
ei voi jäädä purisemaan kovin pitkäksi aikaa. Onneksi muuten on valmista, mutta vettä laittaa pulloon ja eväät jääkaapista reppuun, niin olen valmis lähtemään sitten. Koitin tuossa miettiä, että miksi mulla ei oikein nälkä. Jos mä en olisi mennyt nyt töihin, niin en olisi vielä syönyt. Mutta koska tiedän, että noin puolen tunnin päästä on nälkä, niin oli sama alkaa nyt syömään, niin koska ei siellä ehdi syömään töissä. Siis ei voi aloittaa päivänsä ruokkiksella tai tauolla. Lautanen on tyhjä. Maha on täynnä. Oli siis onnistunut syöntihetki. Ja mä tykkään syönnällä vähän pienemmillä lusikoilla. Täälläkin on joku, tää on varmaan Pentikiltä tämmönen jompikumpi lapsista saanut. Se oli väärinpäin. Vähän kulunut jo tuo kuvio tuolla. Siis mä huomasin, että mun nuorimmainen täyttää nyt reilu kuukauden päästä 10 vuotta. Itsehän en ole vanhentunut päivääkään. Siitä kun synnytin ensimmäiseni, olin silloin 26V. Niin siinä se aika kuluu. Vietetään kohta 10-vuotissynttäreitä täällä. Niin nämä lusikatkin on siis jotain 10 vuotta vanhoja. Yes. Hei, kiitos kun olit täällä mun aamupalaseurana. Söitkö sinä minun kanssani? Vai et? Voit laittaa, jos haluat, niin kommentteihin, jos söit, ja jos söit, niin mitä söit. Minä syön yleensä aina puuroa, niin olisi hauska kuulla, mitä muut syö. Joskus kun on aikaa, niin paistelen kananmunia. Siinäpä ne oikeastaan aamupalavaihtoehdot. Munia tai puuroa. Mutta ihanaa päivää. Moikka moi!